Helsingin taksiennakot. Antonio, hei. Hei. Voiko tilata taksi huomenna päivää? Henkilöautoko? Kyllä. Joo. Mihin kellon aikaan? Kello 10. Mutta haluan tietää, tarvitsee hyvä kuski. Hyvä kuski? Kyllä. Mitä tarkoitatte hyvällä kuskilla? Taitava. Osaa ajaa auto hyvä. Joo, kun mä en pysty vaikuttamaan siihen, millainen kuski tämän kyydin sitten suorittaa. Sitten vain pitää toivoa. Joo. Kyllä. Mistä osoitteesta teidät noudetaan? No minä tarvitsen tämän vähän apuun. Tiedätkö, kun minä ei tiedä paikkaa oikein. Hakaniemi tori, siellä tämä, tiedätkö, Sampo Pankki. Eli Sampo Pankki ja Hakaniemi. Kyllä. Sieltä lähdette. Kyllä. Ja millä nimellä tehdään varaus? Hetkinen, mutta minne tämä auto tulee? Siihen Sampo Pankin eteen. Mikä, sieltä lähdette. Mikä puoli? Sivulle, etupuoli? Ihan mihin haluatte. Koska minä tarvitsen etupuoli parempi. Tarvitsen nopea palvelu lähteä heti sitten, kun tulee. Etupuolelle. Kyllä. Selvä. Kuski tuntee. Minä juoksen sieltä pankkisuuntaan. Joo. Ehkä laittaa joku... Joo, saanko teidän nimen laittaa tähän? Huppu on päällä ja kassi mukana. Tarvitsen lähteä heti lentokenttään. Lentokentälle olette menossa. Kyllä. Ja saanko teidän nimen? Joo, minä haluan vielä yksi pyyntö, anteeksi. Joo. Että voiko sanoa tämä kuski, että ei pelkää, ehkä on myös tämä ase mukana, pistola. Tarvitsen nopea palvelu. Jos te juoksette ase kädessä pankista, niin en minä kyllä teille sitten ennakkotilausta laita. Pitääkö sitten soittaa sama päivä? Joo, kyllä. Mutta näin ei onnistu. Näin ei onnistu. No haluatko sinä lähteä minun kanssa Rivieraan? En halua, kiitos vain. Mutta haluatko tietää minun nimi, tämä tilausnimi? Ei tarvitse. Manuel Torro, Radio Energy, Tenkönen aamushow ja pilapuhelu. Nyt voi hengittää. Voinko? Kyllä. Toivottavasti vähän piristä päivää. No ehkä vähän joo. Kiitti.